Tervetuloa uuden videon pariin. Nyt olisi ohjelmassa vaihdetaan tähän maailman parhaaseen avolavamalliin toisesta avolavasta penkkiä. Tuo on melko surkeaksi mennyt, sillä on pitänyt niitä haalareita tunkia penkin ja lattian väliin, ettei aivan rauhan päällä tarvitsisi istua, niin vaihdetaan toisesta autosta parempi penkki. Kokeillaanpa lähteekö se kääntymään. Sinne aku jo nakkasinkin jonkunlaisen. Totta kai se lähtee käyntiin. On aina valmis. Joo, tää penkki on tosiaan aivan läpi, niin otetaan tuolta penkki. Itse asiassa tämä penkki kuuluukin tähän autoon. Se on vain joskus otettu, kun tässä oli parempi penkki, niin otettu tuohon toiseen. Ja sitten mulla oli tuossa neliveossa vähän aikaa tämä penkki paikallaan. Mä tämän korjasin ja nakkasin sitten tänne. Ja tuosta hajosi nyt se penkki, niin pitää vaihtaa takaisin. Jaha, eikä se auto pitää vähän katella avaimia siihen ja ruotaan penkki irti. No niin, nyt on tuoltakin penkki ulkona. Tää varmaan vähän siivotakin Se on käyttöauto. Ja katsoa sitten tässä korjatussa penkissäkin. Tässä ihan reunassa tuntuu tuo rauta tuossa. Saisiko sinne jotakin täytettä? Siellä on muun muassa vanhasta sohovasta näitä jousia. Mä pistin sinne viimeksi ja sai jonkun verran potattua sitä kasaha. Onpa sitä joutunut kyllä hitsaamaankin, muistaakseni meni poikkikin tuossa leikanoja kerran. Mutta siitä vähän ryhikkäämpi penkki. Päällinen on ainakin hieno. Joo, siinä pitäisi saada varmaan tässä tuntuu se rauta, niin täällä on alla tosiaan jousit, vanhasta sohvasta laitettu jousi päässyt tipahtaa, niin pitää jotenkin rautalangalla vettää se tuonne omalle paikalle ja kiristä, niin kyllä tämä sitten on ihan hyvä penkki. Tässä on kuitenkin tähän asti hyvä, tästä reunasta vähän huono. Joo, tämän näköinenhän se alun perin pitäisi olla. Täällä on melko tämmösiä. Ja siellä on tämmönenkin jousi. Niin, ne tahtoo mennä poikki nuo systeemit. Sitten ne on läsöttää. Näissä on tosi huonot penkit näissä maailman parhaassa avolavassa. Mutta ei tänne ei mahu yksinkertaisesti normaali penkki. Ja
henkilöauton penkkiä. Tai ainakaan minä en mahu enää ajaa tällä sitten sen jälkeen. Niin sen takia, että se on oltava tämmönen littana sohova penkki. Niin ja on tää 3 rekisteröity, että senkin takia ihan hyvä olla sohova penkki. Mutta joo, pitää potata tuota penkkiä tuolta laijasta ja heitetään sitten takaisin tähän autoon paikalle. Ja siitä tarvittavat työkalut remonttiin. No niin, nyt siellä on rautalanka tuosta penkistä läpi pitämässä jousta paremmassa asennossa, niin pitää vielä jotakin vyllinkiä tuohon laittaa, niin kyllä se siitä. Se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Ehkä no, se voi mennä pilalle, kun mä pikkusen vielä pistän vyllinkiä tonne. Katotta. No niin, nyt siellä on oma penkki paikallaan ja vähän potattuna, niin kyllä kelepaa istuskella. No ei, jos totta puhutaan, niin ei sinä hävi ole tuossa penkissä istua, vaikka se olisi kunnossakin. Eihän se ihan uuden ole, mutta kyllä se tässä ajaa asiassa. Paljon paremmin kuin tuo. Tää tuona kato tuonne toiseen autoon takas. Semmonen. Joo, rupesin ovia laittaa kiinni, niin ei mennä. Pitäisköhän vähän rasvata ja jos vähän siivuais. Olisiko aiheellista? Ois varma. Imuroi en kyllä varmasti. Mutta jos vähän järjestelisi ja roskat pois. Joo, saranat rasvattu. Kyllä pelaa hienosti. Se jäi nalakkiin se tuulihakasysteemi, mikä näissä on. Niin toimii. Tuossa rupesin jo videoa editoimaan, niin ihmettelin, että paloiko siinä tosiaan vilkkukopaino jarrua. Ja no nyt kun mä tulin kahtoon, niin ei hyvään tähän. Täällähän on pieni maadoitusongelma. Ei ihan niin pienikään tieten. Mä yritän vilkuttaa tuonne. Kyllä se täälläkin tietenkin vilkkuu. Mutta se tästä liikkuu tuossa yläpuolella eikä tuossa parkissa. Joo. Pitääpä ruveta kahtelemaan maadotuspisteet läpi. On tietenkin talven aikana vähän hapettunut joku tosiaan. Kellopa vielä toinen puoli. No niin, nyt on vasemmalle vilikku. Ja taas parkki vilikuttaa ja tällä puolella onkin joku liikennevalot käynnissä. Joo. Sen siitä saa, kun menee kehumaan autoa, niin heti on jotakin. No niin. Tämä on tämmönen testi. Tämä lava ei jostain syystä nyt maajotu tuohon hyttiin. Kautta joku maapiste on viallinen. Tää on maajottaa tuo lavaa hyttiin ja saa toimimaan. Nyt ne pelaa ihan oikein kohtaan.
lisää kaapeli tuosta lavasta tuonne hyttiin. No, vedetään maajohtoisin. No niin, maadotus korjattu ja hyvin vilikuttaa. Kokeilepa vielä toinen puoli. Joo, ja kyllä toimii. Hyvin toimii. Joo, sepä olisi nyt penkki vaihdettu ja olisi tarkoitus tämä ottaa tieliikenteeseen kohta puoliin ja tarvii avolla vaan. Niin tämmöistä ilma-aikuista videoa tällä kertaa, niin ei muuta kuin seuraavaan kertaan.